Moro kaikki, mä oon täällä Vierumäellä ja täällä kävelen vaan. Mä kävelen täällä ympäri Vierumäkeä. Oikeesti mä oon vaan täällä urheilupuistossa tylsistänyt itsekseni täällä. Oon vaan ja mun isoveljen peli on täällä ja mun äiti on katsomassa sitä siellä. Ja mä en jaksais täällä itsekseen vaan olla, kun mä en viittis mennä sinne jäähalliin, kun siellä on vähän porukkaa, niin ajattelinkin tulla sit tänne näin. Kävelee. Kato, siellä on tuolla on tollaiset hökötykset ja tuolla on tollainen hökötys. Toi on joku kasekella. Tänään mä tuun siis vielä kotiin. Yhdeltä siis kotiin päin lähtöös. Niin mä oon jossain 12:30 kotona. Ja siis niin ei mitään. Siis tänään vielä nähdään, mä teen täällä ne videot. Ja se olisi Mario.